Luontaistuoteliike Vitanella on toiminut jo 30 vuotta paremman terveyden puolesta, tarjoten asiakkailleen tunnetuimpien kotimaisten ja ulkomaisten valmistajien laatutuotteita. Tuotteet valmistetaan pääosin terveystuotteisiin erikoistuneissa lääketehtaissa tarkan kontrollin alaisuudessa. Laajasta valikoimasta löytyy terveyttä edistäviä tuotteita jokaiselle, joka haluaa huolehtia hyvästä kunnostaan nyt ja tulevaisuudessa. Tuotevalikoimaamme kuuluvat muun muassa rasvahappovalmisteet, vitamiinit, erilaiset kivennäis- ja hivenainetuotteet, vatsan toimintaa parantavat kuituvalmisteet, myös urheiluravinteita löytyy valikoimistamme, sekä niin suosittuja niin sanottuja superfoodeja, niitä löytyy laaja valikoima. Ja yhtenä tärkeänä tuotteena tänä päivänä vatsanhoitoon tarkoitetut erilaiset probiootti- ja prebioottivalmisteet. Tämän hetken hittituotteita ovat muun muassa D-vitamiini sekä omega-rasvahapot, joita kaikki suomalaiset valitettavasti saavat vielä tänä päivänäkin liian vähän. Ja näin talvella tietysti flunssan ehkäisyyn ja hoitoon tarkoitetut tuotteet ovat tosi suosittuja. Myymälämme sijaitsee Tampereen kauppahallin keskikäytävällä. Tervetuloa edullisille ostoksille Vitanellaan Tampereen kauppahalliin.